Teen nyt logo-sisältövideon ja toivotaan on tosi jotain videoita, mutta ehkä tulee tänään ehkä toinen. Ehkä. En nyt lupaile mitään, enkä sano mitään muuta. Nyt olisi laukun sisältö mulla vuorossa. Ja mulla on tämmönen laukku. Tällä hetkellä. Tämmönen Hello Kitty laukku. Tämmönen. Sitten täältä löytyy avaimet. Mulla on Kirppikseltä ostettu tää nauha. Sitten tässä on tämmönen eläin. Mut on ykkösellä tehnyt. Se on aika vanha. Sitten Simpsonin avain, kotiavain, pyörän avain. Ja sitten tämmönen, semmonen nimi, tämmönen kiia. Se on palloja, niin avaimen perä. Mulla on tämmönen pöllövihko. Joo. Ja sitten multa löytyy hippalehti. Mä en kauheasti tykkää kantaa mitään mukana, mutta niitä vaan sit tulee aina välillä niitä. Et hei, mun on pakko ottaa toi mukaan. Aurinkolasit. Mä näen täältä nää pääs. Joskus niitä pidän tälläin. Ne on vähän isot mulle, mutta ei mua paljon haittaa. Mä kasvan puhelin. Sitten kalenteri. Tässä sisällä mä olisin enemmän, no on tää päällyshieno, mutta sit mä oisin myös kun mä katoin tän niin mä olin sillä ihan, että mä olisin halunnut tämmösen kannen. On niin ihana mun mielestä se kuusi. Siinä oli. Tai se on niinku takakansi. Tai ei seuraavan kannen siinä. Mä osasin selittää jenkkipurkkaa. On näitä ihan perus. Sitten lompakko, tämmönen minilompakko. Sitten täällä on mulla kortteina kirjastokortti, PR-lelukortti ja vanha Kela-kortti. No en nyt. No ihan kunnolla. No. Sitten tämmönen riittisormus. Se sinne, no antaa olla se hukku. Se on jo 2 kertaa hukku, niin mä en haluais, et se enää mulle edesvä. Jonka haluaisin nostaa uuden. Sitten Mennive-kynä. Fennia-kynä. Ja Iskän firman kynä. Peitetään tuon. Ja täällä ei ole kuin sormus ja naviotarkistuksia täällä. Ei se ole mitään. Ei. Oli tämmönen. Ja sitten täällä oli tämmönen hieno etusasku. Ja niin tämmönen. Kommentoikaa alas. Niin on. Ja videopyyntöjäkin. Ois mutta. Mä sitten. No.